kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus, sammanträdeslaglighet och beslutförhet. Suoritetaan nimenhuuto ja förrättar namnupprov. Marie, hyvä, varsågod. Paikalla. Paikalla. Ja. Paikalla. Paikalla. Joo. Ja jag hördes vad du säger. Ja du pratar. Ja. Paikalla. Rantakoski Kai. Här. Salo Jani. Varalla Tero Honkonen. Salo Jukka. Paikalla. Sjöblom Marjo. På plats. Paska Jarmo. Paikalla. Tuntunen Santeri. Paikalla. Ylikoski Kai. Paikalla. Meillä on 17 jäsentä paikalla, että voidaan todeta, että kokous on laillisesti koolle kutsuttu ja päätösvaltainen. Vi har 17 medlemmar på plats som kan konstatera att sammanträdet är i laga ordning sammankallat och beslutfört. Todetaan konstaterat. Pöytäkirjan tarkastus 12.12. kello 12.30. Protokolljustering 12.12. klockan 12.30. Våra förslag, saanko esityksiä Högström? Puheenjohtajan ordförande esitän föreslår Lammi Hannele ja Jukka Salo. Kun muita esityksiä, finns det andra förslag? Ellei, niin valitaan Lammi ja Salo pöytäkirjan tarkastajiksi. Vi väljer då Lammi och Salo till protokolljusterare. Valittuja vaan. Pykälä 31. Eroanomus kaupunginhallituksen jäsenyydestä. Paragraf 31. Anhållan om befrielse från som medlem i stadsstyrelsen. Ja päätösehdotuksena on, että kaupunginhallitus esittää valtuustolle, että Jyrki Chrysantolle myönnetään ero kaupunginhallituksen jäsenyydestä ja että valtuusto nimeää hänen tilalleen uuden henkilön vaalikauden loppuun 31.5.25 saakka. Beslutförslaget är att styrelsen föreslår för fullmäktige att Jyrki Chrysanto befrias från uppdraget som stadsstyrelsens medlem och att fullmäktige utser en ny person i hans ställe till valperiodens slut 31.5.25. Keskustelu och diskussion. Ja ensin vapautetaan Jyrki Chrysanto. Vi ska då först befria Jyrki Chrysanto. Vapautetaan, befrias. Ja sitten uusi nimitila. Ylikoski. Kiitoksia puheenjohtaja. Esitys kaupunginhallituksen jäseneksi Ari Lehtonen. Onko muita esityksiä? Finns det andra förslag? Eli valitaan kaupunginhallituksen jäseneksi Ari Lehtonen. Vi väljer då till styrelsens medlem Ari Lehtonen. Valittu val. Pykälä 32. Hallintosäännön tarkistaminen. Paragraf 32. Ändring av förvaltningsstadga. Päätösehdotuksena on, että kaupunginhallitus päättää esittää valtuustolle, että hallintosäännön 29. pykälä 17 kohtaan lisätään saatavien poistaminen. Muutokset astuvat voimaan 1.1.2025. Beslutförslaget är att styrelsen beslutar föreslå för fullmäktige att 29
13:e punkten i förvaltningsstadgan kompletteras med avskrivning av fordringar. Ändringarna träder i kraft 1.1.2025. Keskustelu och diskussion. Keskustelu päättyy, diskussionen avslutas ja päätösehdotus on hyväksytty, beslutuslaget är godkänt. Pykälä 33, hallintosäännön tarkistaminen, paragraf 33, ändring av förvaltningsstadgan. Päätösehdotuksena on, että kaupunginhallitus esittää valtuustolle, että 1. Hallintosäännön pykälä 39 ja 40 vaihtavat paikkaa keskenään ja niihin tehdään liitteen mukaiset muutokset. 2. Muutokset astuvat voimaan 1.1.2025. Beslutsförslaget är att styrelsen föreslår för fullmäktige 1. Att paragraf 39 och paragraf 40 i förvaltningsstadgan byter plats med varandra och att det ändras i enlighet med bilagan. 2. Att ändringarna träder i kraft 1.1.2025. Keskustelu och diskussion. Keskustelu päättyy, diskussionen avslutas ja päätösehdotus on hyväksytty, beslutsförslaget är godkänt. Pykälä 34. Kaskisten Energia Oyn osakkeiden myynti. Paragraf 34. Försäljning av aktier i Kaskö Energi AB. Ja päätösehdotuksena on, että kaupunginhallitus esittää valtuustolle, että kaupunki 1. ottaa vastatakseen Kuntarahoitus Oyn myöntämän lainan jäljellä olevan pääoman 1 120 003 €. 2. Hyväksyy oheismateriaalina olevan kauppakirjan muut ehdot. 3. Valtuuttaa kaupunginjohtajan allekirjoittaman kauppakirjan Adven Oyn kanssa. Beslutförslaget är att styrelsen föreslår för fullmäktige att staden 1. åtar sig svara för det återstående kapitalet av det lån som Kuntarahoitus Oyj beviljat 1 120 003 €. 2. Godkänner de övriga villkoren i köpebrevet i tilläggsmaterialet. 3. Befullmäktigar stadsdirektören att underteckna köpebrevet med Adven AB. Keskustelu och diskussion. Lafvetelle. Jaa, okei. Jos esittelemme hieman. Esittelen. Herra puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, tätä asiaa on käsitelty syksyn aikana nyt 2-3 kertaa kaupunginhallituksessa ja valtuustossa iltakoulumuotoisesti. Kaupunginhallituksessa tämä oli sitten pykälänä viikko sitten maanantaina ja nyt täällä valtuustossa päätettävänä asiana. Kaupunginhallitus päätti jo tietystä asioista, jotka näkyvät tässä listalla kohtina 1-5. Ja sitten nämä valtuustolle tuodut asiat ovat tämän jälkeen 1-3 ja niistä on nyt kysymys. Alltså hela saken gäller det att Kaskö Energi AB:s aktier ska säljas till Adven Oy som är en mycket känd aktör och har sakkunnighet och ekonomiska resurser att sköta om saken. Kysymys on siis siitä, että kaskislaisille turvataan kaukolämpö osaavissa käsissä sellaisen yhtiön toimesta, jolla on siihen taloudelliset ja henkiset resurssit. Kauppahintalaskelma osoittaa, että tästä tulee alaskirjaista Kaskisten kaupungille 395 000 €. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että kaikki ulkoiset velat maksetaan pois, eli Kuntarahoitus Oyj:n laina ja Närpiön säästöpankin limitti. Kaupungin alaskirjaus koostuu osakkeiden arvosta, siis 200 000 €, mikä on osakkeiden arvo kaupungin taseessa, sekä osasta pääomalainaa, minkä kaupunki on vuosia sitten antanut.
Sen pääoma on tällä hetkellä 245 000 euroa ja siitä kaupunki saa 50 000 euroa ja loput alaskirjataan. Eli tämä yhteissumma 395 000 euroa koostuu näistä elementeistä, siis osakkeista ja pääomalainasta konserniyhtiölle 195 000 euroa. Alltså helheten är det att alla lån utåt till bankerna betalas bort och staden avskriver aktiekapitalet och sen 195 000 euroa av kapitallån. Kaupunki ottaa vastatakseen tällä päätöksellä 1 120 000 euroa Kuntarahoitus Oyj energiayhtiöiden myöntämästä lainasta, eli se on nyt se päivän pääoma. Ja tarkistin tuossa, kun äsken keskusteltiin niin korosta, niin tarkistin sen koron. Siinä on marginaali 0,66 prosenttiyksikköä tämän varsinaisen koron päälle, ja se on 5 vuoden koronvaihtosopimuskorko, joka silloin lainan ottohetkellä vuonna 2020 oli aika tarkasti 1%. Ja tämä korkokausi jatkuu nyt kesäkuuhun 2025. Eli siitä voi laskea sen korkotason, se on siis luokkaa 1,6–1,7%, varsin edullinen tämän päivän korkotason nähden. Tällä päätöksellä, jos näin menee, niin kaupunki keventää tasettaan, riskejään. Sieltä lähtee 1,5 miljoonaa konserniyhtiön lainoja pois, eli Kaskisten Energia Oyn lainoja pois, ja kaupungilta saman verran takauksia. Kaupungilta on nämä kaikki lainat. Alltså koncernskulden förminskas med 1,5 miljoner euro, och staden som har gått i borgen för alla dessa lån, så stadens garanti förminskar också med 1,5 miljoner euro. Hyvät valtuutetut, tässä salissa on monta kertaa puhuttu siitä, kuinka kaupungilla ja konsernilla on lainaa. Nyt meillä on oleellinen mahdollisuus keventää sitä eikä ottaa lisää. Samalla turvaamme kaukolämmön tuotannon sellaisissa käsissä, joilla, niin kuin äsken sanoin, on siihen todellakin taloudelliset ja henkiset resurssit. Alltså vi garanterar att fjärrvärme vinns för Kaskeborna och stadens ansvar blir mycket mindre, och jag menar nu lån och garanti. On harmillista, että tämä alaskirjaus pitää tehdä. Jos kauppahinta olisi ollut korkeampi, sitä ei olisi tarvinnut, mutta nyt ollaan tässä tilanteessa ja mielestäni tilanne on siedettävä, vaikka näin pitää tehdä. Kaiken tämän huomioon ottaa, mitä äsken sanoin. Siis tärkeintä on se, että ulkoiset lainat maksetaan, sisäisesti kaupunki ottaa tästä kirjanpidollista tappiota, ja se on tietysti kiusallista, myönnän. Näin ei pitäisi käydä, mutta tällä kertaa näin kävi, mutta varsin maltillisesti. Tässä puheenjohtaja lyhyesti nyt tämä asian ydin. Siitä oli äsken meillä infotilaisuus, jossa keskusteltiin ja informaatio on jaettu aikaisemminkin, niin tämän haluaisin kuitenkin sanoa tässä yhteydessä, kun toimittajia on paikalla ja tästä asiasta nyt ei julkista tiedotustilaisuutta ole tätä ennen järjestetty. Nämä sanat ei saa olla paikalla. Kiitos. Kiitoksia. Lappetelä. Ja, jag kan inte riktigt godkänna i alla fall att vi ska sälja bort en sån infrastruktur som vår fjärrvärme och hela fjärrvärmeverket som ju har funnits länge, och just det här själva förfarandet att man då utan offertförfrågningar och fast det har hållit på en lång tid den här underhandlingen, så är det ju nog bara de få inblandade som har varit med om det här, att alla förbrukare har inte visst om det överhuvudtaget, att någonting sånt här är på gång. Och de som jag nu har träffat, jag är nu en av de som använder också Kaskö fjärrvärme, så är nog, ska vi säga, ganska tveksamma att hur blir framtiden. Det kan ju eventuellt gå bra, men jag kan inte helt enkelt godkänna det här i dagens läge. Och jag föreslår att det ska inte säljas. Joo. Vai kertoo itse suomeksi? Kerro vain, jos Joo, alltså kort sagt, lyhyesti sanottuna valtuutettu Lappetelä siis vastustaa tätä kauppaa ja katsoo, että tässä on aika nopeasti edetty ja ei ole tarpeeksi keskusteltu. Ja näin ollen
esittää kaupan hylkäämistä. Petra. Jag understöder lappveteranernas förslag. Yhdyn lappveteraisen ehdotukseen. Ja minulla on se, että tätä ei koskaan ollut kilpailutettu alun perinkään. Ja se, että me myydään meidän omaisuutta tappiolla. Me ollaan kuitenkin satsattu tähän aika paljon kautta aikojen. Ja mun mielestä se on ihan väärin, että miinuksella tätä myydään. Jag understöder Sonja Lappveteranes förslag och på grund av att det här inte blivit konkurrensutsatt som jag tycker ska måste vara för att frågan är så stor sak i alla fall. Och också det att vi säljer på förlust, det är inte som jag vill vara med på, inte i synnerhet i vår situation som vi har med ekonomin idag. Vi har ju redan nu över 800 000 minus vad gäller det här året och det blir ju bara större och större hela tiden. Och det här ja vielä sitten se, tämä laina, niin meiltähän ei vähene se laina ainakaan ennen kesäkuuta. Se 1,120. Me saadaan kuitenkin rahaa siitä ja se menee siihen limittiluottoon, joka on sinänsä hyvä asia. Man ska inte påstå att det minskar med skulderna för att vi får ju 1 120 000 lån i alla fall som vi har åtminstone till slutet av maj eller så. Men som plåster på saken är det ju då förstås att vi kan ju betala bort lite av limitlånet som vi har. Så, ja. Ihan lyhyesti vielä tämä taloudellinen yhteenveto siinä. Siis me otamme vastataksemme 1 120 000 euroa Kuntarahoitus Oy:ltä, joka nyt on energiayhtiön vastuulla. Sen pääoma tänään on se summa. Ja me saamme samana päivänä 1 170 000 euroa, eli 50 000 euroa enemmän. Alltså vi får 50 000 euro mera än vad det är lånet. Men förstås lån är lån och det ska betalas bort någon gång. Men det är mycket förmånlig ränta så på det sättet man kan nu leva till juni månad med det här lånet. Sen koronmaksupäivä on kesäkuussa, eli me emme voikaan tehdä mitään ennen sitä, vaan kaupungin kannattaa pitää se laina ja sitten katsoa tilanne, mitä muita lainoja lyhennetään ja miten operoidaan, mutta näin tässä on tarkoitus menetellä tämän päätöksen mukaan. Kiitos puheenjohtaja. Mä haluaisin, olen puhunut nauhalle tietenkin taas puheen semmoisen 3 minuuttiseen. Mä haluaisin kertoa siitä, että miksi tähän on tultu, että tämä energialaitos olisi hyvä myydä. Kaupunginvaltuusto 9.12.2024, pykälä 34, Kaskisten Energia Oyn osakkeiden myynti. Lämpölaitoksen hoitaminen ei kuulu kaupungin perustehtäviin. Kaupunkistrategian pohjalta on määritelty tavoitteet talousarvioon 2025 ja taloussuunnitelmiin 2026 ja 2027. Jotta näihin tavoitteisiin päästäisiin, niin kaikkien osakeyhtiöiden tulisi olla liiketaloudellisesti kannattavia ja
kotouttamiseen on tehty tämän hallituskauden aikana useita muutoksia, jotka näkyvät vasta aikaviiveellä. Siitä olen harmissani, että aika loppuu kesken, emmekä ehdi nähdä positiivisia vaikutuksia. Näin emme kuitenkaan enää voi jatkaa. Osakeyhtiöiden hallitukset tulisi koostua asiantuntijoista ja jäsenistä, joita kiinnostaa tehdä yhtiölle voittoa, eikä poliittisten paikkojen mukaan. Demokraattiset päätökset yhtiön toiminnasta ja sen jatkamisesta tehdään tässä salissa valtuuston toimesta. Komentokeskus täytyy ottaa emoyhtiön takaisin, että osakeyhtiöt eivät heiluta emoyhtiötä. Kun on kysymys koko konsernin hyvästä, niin jotakin täytyy uhrata, ja se on nyt Energia Oy. Adven on maanlaajuinen tämän alan osaava toimija, joten huonolle emme myy, vaikka hiukan saammekin kaupassa takkiin. Tässä oli mitä haluaisin sanoa. Muita puheenvuoroja ja Tarkka, ole hyvä. Puheenjohtaja, tuossa kuultiin kyllä aivan asiaa tuolta nauhalta, että siinä on paneuduttu asiaan ja otetaan ihan tosiaan niin kuin härkää sarvista kiinni, että tuntuu ihan järkevällä jutulta. Ja niin kuin se tulee tosiaan, me osakeyhtiötä pyöritämme, niin osakeyhtiö pitää tuottaa tulosta, muuten se on konkurssi, se ei sitä mihinkään pääse tässä. Se loppuu siihen, että kyllä tässä ei tosiaan turhaa nyt enää käännellä kellekään, mutta pannaan tosiaan lihoksi. Niin, puheenjohtaja, aivan niin kuin tässä on käynyt ilmi, kaupunginjohtaja on aika hyvin tämän kertonut nämä perusteet ja asiat, mitä tämän taustalla on. Ja ei tämä itsellänikään ainakaan mikään helppo päätös ole, mutta täytyy sanoa, että olen kyllä kallistunut tämän myynnin kannalle, koska itse kun katsoo, että mitkä energian mahdollisuudet on laajentua, saada uusia asiakkaita, saada talous, niin kuin Hannele tässä kertoi, taloutta on reivattu nyt kuntoon ja se varmasti ensi seuraavana vuonna talous on tasapaino ja voi varmaan tuottaa voittoakin jonkun verran. Uskon siihen. Mutta tarvitaan kuitenkin rahaa, että pystytään investoimaan uusimaan linjoja, kattilaa uusimaan ja kaikkea muita. Siihenkin pitää tulla rahaa. Ja jos se voitto on kohtuullisen pientä, niin rahat ei siihen voi riitä. Että uskon, että tämä Advent on kuitenkin sellaista osaamista ja tietotaitoa varmaan enemmän kuin meillä. Siinä kai meidän täytyy olla rehellisiä, että sieltä varmaan löytyy sitä osaamista kyllä enemmän kuin meistä, jotka ollaan itsekin siellä mukana olleena joskus, niin varmaan nämä ovat osaavampia kuin minä olen ollut. Eli olen tämän kaupan kannalla kuitenkin loppujen lopuksi harkinnan jälkeen. Keskustelu päättyy, diskussionen avslutas ja keskustelun aikana on tullut muutosesitys ja sitä on kannatettu. Under diskussionens gång så har vi fått ett ändringsförslag och det har blivit understött. Således går vi till omröstning, eli mennään äänestykseen. Ne, jotka äänestävät päätösehdotuksen puolesta, äänestävät jaa. Ja ne, jotka äänestävät Sonja Lappveteläisen ehdotuksen puolesta, äänestävät ei. De som röstar för beslutförslaget röstar ja. Och de som röstar för Sonja Lappveteläinens förslag röstar nej. Tämä on varmaan selvä. Det här är klart. Holm Juhani. Ja. Hovi Ilkka. Ja. Högstrand Mirja. Ei. Lammi Hannele. Ja. Lappveteläinen Sonja. Nej. Lundenius Jan Anders. Ja. Lähdesluoma Lasse. Ja. Manskal Gustav. Ja. Mäntysaari Sakari. Ja. Rantakoski Kai. Nej. Honkonen Tero. Ja.
Huttunen Anneli, Ja. Ylikoski Kai, Ja. Heiblum Kari ja me ollaan saatu 14 ja-ääntä ja 3 ei-ääntä. Vi har fått 14 ja-röster och 3 nej-röster. Joten päätösehdotus on hyväksytty. Beslutsförslaget är godkänt. Pykälä 35. Teknisen lautakunnan lisämääräraha-anomus. Paragraf 35. Tekniska nämndens tilläggsanslagsansökan. Päätösehdotus on, että kaupunginhallitus esittää valtuustolle, että 1. Valtuusto ottaa asian käsittelyyn kiireellisenä kokouksessaan 9.12.2024 ja 2. Myöntää 391 000 euron lisämäärärahan teknisen lautakunnan vuoden 2024 talousarvioon kustannuspaikalle 5505 tontit. Så beslutförslaget är styrelsen föreslår för fullmäktige att 1. Fullmäktige tar upp ärendet till brådskande behandling vid sitt sammanträde 9.12.2024 och 2. Beviljar ett tilläggsanslag på 391 000 euro i tekniska nämndens budget för 2024 för kostnadsställe 5505 tomter. Keskustelu och diskussion. Keskustelu päättyy, diskussionen avslutas ja päätösehdotus on hyväksytty. Beslutsförslaget är godkänt. Pykälä 36. Talousarviomuutokset vuonna 2024. Paragraf 36. Budgetförändringar år 2024. Päätösehdotus. Kaupunginhallitus esittää valtuustolle hyväksyttäväksi edellä esityt talousarviomuutokset. Beslutförslaget är att styrelsen föreslår för fullmäktige att de ovan presenterade budgetändringarna godkänns. Keskustelu och diskussion. Keskustelu päättyy, diskussionen avslutas ja päätösehdotus on hyväksytty. Beslutförslaget är godkänt. Pykälä 37. Talousarvio vuodelle 2025 ja taloussuunnitelma 2627. Paragraf 37. Budget för 2025 och ekonomiplan 2627. Päätösehdotus on, että kaupunginhallitus hyväksyy vuodelle 2025 talousarviokirjan mukaisena 1. Tavoitteet, 2. Käyttötalousosan määrärahat ja tuloarviot, 3. Tuloslaskelman, 4. Rahoituslaskelman, 5. Investoinnit, 6. Henkilöstösuunnitelman, 7. Taloussuunnitelman 2627, 8. Investointisuunnitelman 2627. Kaupunginhallitus esittää edellä mainitun kokonaisuuden valtuustolle hyväksyttäviksi. Viranhaltijat valtuutetaan tekemään teknisiä tarkistuksia talousarviokirjaan. Beslutförslaget är att styrelsen godkänner för år 2025 i enlighet med budgetboken 1. Mål 2. Anslagen och inkomstposterna för driftsekonomidelen 3. Resultaträkning 4. Bokslut 5. Investeringar 6. Personalplanen 7. Ekonomiplanen 2627 8. Investeringsplan 2627. Stadsstyrelsen föreslår ovan nämnda helhet
godkännande. Tjänsteinnehavarna befullmäktigas att göra tekniska justeringar i budgetboken. Tästä keskustelua diskussion. Kaupunginjohtaja Puheenjohtaja haluaa viivyttää juohevasti alkanutta kokousta, mutta ehkä muutama sana kuitenkin budjetista, jota olemme valtuustoseminaarissa käsitelleet 4 viikkoa sitten, ja kaupungin hallitus tätä valmisteli koko syksyn ja antoi sitten tämän esityksensä valtuustolle 18. marraskuuta, mikä tässä nyt on käsillä. Sen numero puolestaan on sivulla 11 tuloslaskelmassa, alltså resultaträkningsdelen på sidan 11, mistä näkyy nämä suuret linjat, jos näin voi sanoa. Toimintatuloja on yhteensä 2,4 miljoonaa euroa, toimintakuluja 6,4 miljoonaa euroa, eli toimintakate näin ollen yhteensä aika tarkasti 4 miljoonaa euroa. Alltså verksamhetsbidraget 4 miljoonaa euroa. Sitten kun siihen lasketaan verorahoitus, mikä tarkoittaa siis verotuloja ja valtionosuuksia, niin se ynnätään tuohon, niin päästään lukuun 168 000 euroa vuosikate årsbidrag, mutta valitettavasti se on miinuksella. Tuo valtionosuuslukema meillä on nyt miinus 863 000 euroa. Siinä on mukana nyt kaikki nämä tähänkin asti mukana olleet valtionosuudet, eli se negatiivinen osuus. Se on pienempi jonkun verran sen takia, että tähän on laskettu nyt se työllisyysalueen valtionosuus tällaisena yleiskatteisena summana. Se on 158 000 euroa. Ja se pienentää sitä nyt tuota miinusta jonkun verran. Alltså det här årsbidraget som är minus 168 000 euro borde vara plus förstås, men tyvärr är det på minussidan och vi har inte velat gjort det konstgjort sett på plussidan. Emme ole halunneet keinotekoisesti sitä vääntää plussalle, mutta niinhän se pitäisi olla, eikä miinuksella. Verotulot ovat sinänsä jokseenkin ennallaan. Siellä tuo valtion osuus sitten vaikuttaa tähän kokonaisuuteen. Se on siis hieman positiivisempi kuin tähän asti. Tämä on nyt ensi vuoden budjetti, mutta sanon tässä nyt sen, että tämän viikon torstaina valtioneuvosto tekee päätöksen näistä ylimääräisistä harkinnanvaraisista valtionosuuksista, ja mulla on nyt se käsitys, että sieltä meille on jotakin tulossa, mutta odotetaanpa nyt sitten torstaina. Sehän vaikuttaa siis tähän vuoteen eikä ensi vuoteen. Jotakin positiivistakin. Viimeinen rivi asukasluku on meillä kasvanut tänä vuonna, voisi sanoa, että lähes 3%, eli se on nyt noin 1245. Siinä on ihan oikeata lisäystä ja se on positiivinen seikka. Alltså antalet invånare har gått upp under detta år med nästan 3%. Tässä päädytään nyt sitten viimeisellä rivillä tilikauden alijäämään 822 000 euroa. Alltså underskottet 822 000 euro, vilket är alldeles för mycket. Men tyvärr, det är nu sanningen efter alla dessa siffror som man kan se här på sidan resultaträkningen. Siellä on sisällä joku verran myyntivoittoja, mitään kuplia sinne ei ole rakennettu, mutta jotakin meidän pitää tehdä niin, että tuo luku pienenisi tuosta ensi vuoden aikana. Budjetissa siis se on nyt noin suuri. Kaskisten tilanne ei ole helppo, sen tietävät kaikki. Se ei ole toivoton, mutta paljon on tekemistä, jotta tästä pääsisimme ylöspäin. Och tyvärr det här statsandelssystemet, den här reformen uppsköts till året 2027, så det är i kraft ännu nu. Det här nuvarande systemet som är ytterst dåligt för oss, så det fortsätter 2025 och 2026. Eli tähän tuli vuoden pidennys tähän nykyiseen systeemiin, joka on meille äärimmäisen huono, ja se on meille rasitus, kun se jatkuu vielä vuonna 2026, vaikka toiveita oli, että silloin tulisi jo uusi systeemi. Uutta parhaillaan rakennetaan, mutta tuskin sieltä mitään sitovia päätöksiä tulee ennen ensi kevään vaaleja. Puheenjohtaja, budjettikirjassa on kokonaisuus. Meillä on täällä koko johtoryhmä vastaamassa kysymyksiin, jos sellaisia on. Tämä on käsitelty teksteineen päivineen silloin kaupunginhallituksessa 18.11. ja koottu nyt sitten näihin kansiin. Alltså budgeten samlas med texter och siffror. I november
styrelseförslag som nu är på fullmäktigebordet. Och hela ledningsgruppen är här för att svara på eventuella frågor. Tack. Kiitoksia. Keskustelu jatkuu. Högström. Puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut ja ordförandesta fullmäktigeledamöter. Tuossa kaupunginjohtaja mainitsi, että ei ole niin kuin ihan mikä se olikaan, mahdoton tai huolestuttava. Tilanne on epätoivoinen, mutta ei huolestuttava. Epätoivoinen, ei huolestuttava. Mutta mun mielestä on kyllä erittäin huolestuttava. Kun ajattelee, että tässä me budjetoidaan jo lähes 823 000 alijäämää.